Pitäisi lähteä kahtomaan, että ulkona on, paljonko siellä on, 23 astetta pakkasta. Mulla on ainakin kylmä, niin pitää tuohon yläkertaan mennä kahtomaan, että takka on lämpiämässä, että mitenkä lämmintä siellä on, niin pitääpä käydä kahtomassa. Jaa, siellähän on, kukas siellä on? No, Hisse-Matikka. Joo. Ketäs muita siellä on? Maikki Makkara. Joo. No nyt minä ymmärrän. Ulkona on 23 astetta pakkasta ja takkapusko on lämmintä ja tässä huoneessa on ehkä 45 astetta lämmintä. Mitäpä sanoo Hisse? Ei kun minä lähden kotiin. Niin. Oot sinä melkoinen elukka. No entäs Maikki Makkara? Kerro nyt jotakin. Niin, ulkona on 23. Mitäpä oot mieltä tästä lämpötilasta? Sano jotakin. No, eihän sitä tänä päivänä. Mut minä kerron sitten huomenna, eikö niin? Tuosta kun lähtee häntä, niin sixpacki on tiellä päässä, on sitten se viime. Pitkä akka. Kaiken kaikki. No niin. Heippa. Sano, että heippa.